kameran linssi kiikarissa kiinni ja suuntana on ala-asema ja siellä on tankki, joka viippu osoittaa tuonne Runin kylään. Syytähän on se, että ne teffarit ajoi tänä aamuna miinaan tuolla. Vähän ovat korotetussa valmiudessa. Vähän pelottelevat sitten muitakin. Ei muuta kuin tuulla. Sinne ala-asema ampukin tuonne 3. ja 4. väliin raskalla kookolla äsken. Sinne ihan tien poskeen. Savua nyt. Ja saattaa tulipalokin tuolla vielä. Tuo on rönnekkä. Joo. Kohta on muuten ropsi. Siellä on kunnon ritinet käynnissä. Vittu. Ja äsken tuli määräys Opsista, että pistää tsekkari kiinni ja tie poikki tuonne. Hei, mitäs tuolla? Sen johdosta, kun ne ampui tuonne. Meni kato sinne niin. 3. ja 4. mutka. Kyllä kuuluu kunnon rätinet. Ei tuo vittu tulee melkein valaa. Niin tekee. Vittu. Kuka se ilmoitti, että suljetaan? Onneva. Mä soitti volaa. Järvi se kirja ylös niitä. Uurtsi. Sekkari on kiinni jo ihan suutta menee. Peltteri se ampua tankilla aika likelle tässä just äsken. Mitä monta tuota meidän? Joo, on tehokuvaus. PK ja... Oi vähän herra. PK kävi tuuri pääsin. Mä oon puhunut pikku kostaa multa ja herättelee. Mitä yksi kysymys niin? Näkee kukaan mihin se istuu? Ei ne, on näkyy, että on semmoisen. Eikö se räkee? No, ne puhelin. Tämä piikkipensa. Eiliset saatettavat pääsi kyllä hyvin ylös, mutta nämä ei pääsy. Siinä on tuli pari vainajaa tuossa. Heittimellä siis. Ja siinä on kans osunut. En tiedä onko kuolleet vai haavoittunut. 2 kuoli kokonaisuudessa ja haavoittunut miten paljon liekkiä. Tämmönen tapaus. Jees.